Filippus. Oletko sinä koskaan nähnyt oikein viisasta miestä? Nähnyt viisasta miestä. Niin. Oletko sinä koskaan nähnyt oikein viisasta miestä? Sinä tarkoitat, että olenko minä koskaan nähnyt oikein viisasta miestä? Niin. Jaha. Ehkä olen nähnyt tai ehkä on jäänyt näkemättä. Viisaus, nimittäin kaikenlainen viisaus, se on Jumalalta annettu. Eikä ihminen, joka on vain astia, johon viisaus ylhäältä käsin kaataan lirutetaan, voi asettaa sille mittaa eikä määrää. Niin, mutta oletko nähnyt vai etkö ole nähnyt viisasta miestä? Että olenko nähnyt viisasta miestä vai en? Niin. Onpas siinäkin kysymys. Jos minä sanoisin, että toinen meistä on viisas mies, niin se olisi röyhkeä valhe. Sinusta, Ana, ei kukaan voi sellaista väittää. Ja minäkin olen sentään vain rummukainen ja rummukaisena kuolen. Mutta opettaja Horsma, häntä minä sanoisin likipitäen viisaaksi mieheksi. Sekö Wilhelm Horsman? Hänpä juuri. Kyllä opettaja Horsman täytyy olla viisas mies. Mutta oikein viisas mies ei hänkään taida olla. Sillä minun järkeeni ei asetu, että kukaan aivan lopeviisas mies viitsisi koko ikäänsä opettaa toisia. Niin minä olen päätellyt tämän asian.